kanotti on pakattu viimeisen päälle valmiiksi. Täältä se Ollin selkä näyttää, kun se tuota keulasta meloi. Nythän se joutuu räpiköimään molemmin puolin, kun en minä ohjaile täältä ollenkaan. Vieheet on ulkona minun vaan teko. Ja syödä nyt. Niin, nyt pitäisi syödä jotain. Siinä lukee vielä, että tästä saa ottaa muuallekin. Joo. Alueella on Vähän leiriä tehty. Meillä on siellä nyt vähän vesiä kiehumassa tässä syödä ja otetaan rennosti ainakin jonkin aikaa ja varmaan jäädään tähän yöiseksi. Olli meni heti tuonne kokeilee kalaonnea, että tulisiko jotain. Varmaan tuonne sitten suojan puolelle. Aivan tyyni. Tuolla se aurinko näkyy, se on vielä noin ylhäällä tuolla pilvessä. Aivan oltais valmiina. Kyllä. Muuta kuin hyvää yö! Auton pakkaus. Me ollaan Ollin kanssa menossa Inarille melomaan. No niin. Niin. Kuinka pitkä reissu? Viikon reissu. No niin. Viikon reissu on suunnilleen ja nyt pitäisi vielä nostaa kanotti katolle. Jaksatteko? Se näkee. Pitääkö tuo puukko ottaa pois? Se on matka. Joo. No niin. Otetaan näin päin. No niin, onks sun tasapaino? Eipä jäädy vielä. Oi. Odota. Hyvin menee näin. Menee. Aivan loistavaa. Nyt voidaan laskea vai? Joo. Sano sä kohta mihin. Joo. Joo. Siihen tuuli ottaa mukavasti. Ei tosi musta työkalu tarvii. Mitkä? Noin. Ja sit koukut. Katsotaan mitä. Mä laitan tämän puukon tuohon. Kato kyllä se nousi tosta. Aika hyvin saa kyllä. Niin nostaa kanotti. Tuohon ottaa. Niin sulla Onko täällä nyt siellä takaa. kaikki tavarat täällä jo? Ei tiedä. Paljon Niin. ainakin katsotaan. Hyvinhän tähän mahtuu. Niin mahtuu jo. Niin. Menee ihan hyvin. Saksanen. Mä pidän täältä, ettei se... Okei. No niin, ja Jukalla on melontakaverina sitten Olli, mikä on Etelä-Suomesta, vai Joo. pitäisikö sanoa Lounais-Suomesta? Kumpi vaan käy. Niin. Joo, kyllä. Ja viikon reissulle meinaatte mennä. No joo, suunnilleen näin ja Inarille melomaan ja Nellimistä lähdetään ja... niin. Ja vähän kalastatte. Joo. Joo, Samalla kalastellaan sitten. ja leiriydytään siellä ja nautitaan luonnosta ja käydään katsomassa, onko säsket herännyt siellä. Niin. Joo. Ja se aluehan on Ollille, Inari on jonkun Joo. verran tuttu. Sehän on paljon käynyt Olen. pohjoisessa. Me lähdetään Nellimistä, niin kyllä se suht tuttu. Niin, siitä. niin. Se Jaa. oli valtava vesi, että se Niin, ei voi koko Inarijärveä. ei voi, harva tuntee koko järveä. Ja vesillähän me ollaan oltu paljon. Mä olen aloittanut melonnani merellä yli 30 vuotta sitten ja täällä melonnut sitten järviä ja jokia ja pikkupojasta asti ollut veneessä ja näin, että se on tuttua olla vesillä ja niinhän se olikin vesillä Joo, tottunut vesi on olla. tuttu elementti. Enemmän ehkä meri kylläkin, että Niin, kun Etelä-Suomesta on tuolta Kemiösaaren vesistössä on melonnut enemmän. joo. Ja kajakilla. Että, Niin, joo. joo. Mutta eikö sulla kanottikin ollut? On vieläkin. Niin. Semmoinen yksin melottava. Joo. Kyllä sekin tuttu on. Tämä on hyvä kokemus nyt tämä. Tämmöinen iso kanotti. Joo, tää on siitä hyvä, tänne on helppo pakata tavaraa mukaan ja Joo, mahtuu paljon, todella mahtuu paljon. mahtuu. Ei tarvii miettiä kaikkia niitä kiloja niin kuin silloin kun rinkkaa kantaa. Ei, se on totta. Tää on Joo. siitä hyvä, että Joo. vähän mukavampaa. Kunhan kädet kestää vaan. Niin. No se ei meloessa juuri tunnu, että Niin. onko 10 kiloa enemmän vai ei. Joo. Laitetaan tässä nyt Sirpalle kanssa terveisiä, eli
sun puolisolle ja mun pikkuserkulle. No niin, joo. Terveisiä Sirpalle terveisiä. Minulta kanssa. Joo. Hyvä. Ja kaikille muille katselijoille terveisiä. Toivottavasti tullaan takaisin reissuun. Tullaan. Niin. Jos näet tämän YouTubessa, niin ilmeisesti ollaan päästy selville ja perille ja tultu takaisin. Hyvää matkaa. Kiitos. Joo, kiitos. Heippa hei. Noin viikon päästä. Joo, moikka. Tämmöstä pientä usvaa täällä tiellä Ivaloon. Sodankylä on ohitettu ja aurinko on tuolla puulatvojen yläpuolella vähäsen, mutta nyt on vähän tämmöstä usvaa ja autojakin tulee vasta. Rauhallista menoa. Katsotaan milloin ollaan perillä vesille laskupaikalla. No niin, nyt on niinku yötä nukuttu, eli toinen päivä menossa ja nyt on aikainen aamu, tässä herättiin ja hieno keli ja just tässä nyt niin Olli rupee makkaran paistoon. Huomenta Olli, miten se yö meni? Huomenta hyvin nukutti kyllä. No niin, riippumatossa. Joo, kyllä. Joo. Ehkä makualusta olisi vähän voinut eristetty lisää siellä. No niin, mutta kylmä ei ollut, oli kyllä lämmin yö. Ei. Meillä on pikku tulet tässä. Tein tulet tuossa ensimmäisenä kun heräsin. Oli vaikea löytää kyllä polttopuuta, mutta sitten löytyi tuommoinen tervaskanto tuolta, mistä sai vähän kiehisiä kuivia. Niin siitähän se sitten syttyi. Nyt tässä syö vähän aamupalaa ja sitten ajetaan tuohon lähtöpaikalle. Se on ihan muutaman kilometrin päässä ja kanotti vesille ja pakataan ja lähdetään reissuun. Nähdäänpä myöhemmin. Jaha, ja sitten on maanantai-aamu. Ja pakataan tavaroit lähdössä. Jukka virittelee Old Townin kuntoon ja... Kyllä. Joo. Tuntuu mukavalta olla Inarijärven rannalla ja vihdoinkin pääsee meloamaan. Ja järvi on tyyni, aivan tyyni. Aurinko paistaa ja hieno keli. Aivan uskomattoman hieno keli. Katsotaan kuinka kauan pysyy tämmöiset ilmat. Joo. Ei parempaa voisi olla kyllä. Ei, tää on täydellistä. On. Hyvä. Jatketaan. Tässä sitä ollaan Inarijärven rannalla. Keli on aivan mahtava. Ihan tyyni. Aurinko paistaa. Muutama pilvehattara jossain. Kirkas, hieno vesi. Kanotti on pakattu viimeisen päälle valmiiksi. Taustalla kuulette, miten Ollin auto lähti käyntiin. Hän panee auton parkkiin ja sittenhän me vaan työnnetään kanotti vesille ja lähdetään melomaan. Tulkaahan mukaan seuraamaan, miltä näyttää Inarilla. Tuonne me jonnekin lähetään. Tämmöiseltä näyttää nyt täällä Inarilla. Ollaan päästy matkaan ja ehkä tässä tunnin verran melottu ja vähän koitettu kalastaakin, mutta vielä ei ole tullut mitään. Täältä se Ollin selkä näyttää, kun se tuota keulasta meloi. Nythän se joutuu räpiköimään molemmin puolin, kun en minä ohjaile täältä ollenkaan. Vieheet on ulkona minun vavasta ja siihen vaikka kala vielä iskisi kesken kaiken. Ilma on kuin morsian. Ei voisi niinku olla hienompaa. Pieni tuulenväre
Aurinko paistaa. Ei hyttysiä, ei mitään. Tää on täydellistä. Nelmistä lähdettiin melomaan ja nyt tultiin Speiniämeen. Ensimmäinen rantautuminen. Täällä on tämmöiset kota- ja WC-tilat. Melko uusi kota vielä, tai näyttää ainakin uudelta. Ja siellä Jukka on tarkistamassa kaminat. Täällä on komia kamina. En ole tämmöistä kaminaa edes nähnyt. Piti oikein katsoa, että miten se aukeaa. Tää on hyvä. Tää lämmittää ympäri joka puolella tämmöistä kotaa. Täällä on itse asiassa lämminkin. Oho. Se on ollut päällä jossain. Tää on hieno komia. Täällä on kaasut, keittimet ja kaasut ja kaikki. Tämähän on viimeisen. Jos tulee myrsky eikä päästä pois, niin tänne me jäädään sitten seuraavaksi viikoksi. Ei ole mitään sitä vastaan. Hyvä olla. Siitä on täällä. Ei myrskyt näytä nyt kyllä onneksi. Ei onneksi. Hyvät on keli. Mun mielestä kaminalle vielä nyt se pyörii ehkä. Joo. On se vielä pyörii. Omas kikkelysmivaiset vehkeet. Aivan luksusta joo. Erikoinen jollain tavalla. On. Tää on hieno kota. On. Tässä pitäisi olla meille ensimmäinen vähän isompi ylitys. Pitäisi tää Kaikunuora ylittää. Mutta onneksi keli on nyt tällainen. Ei tuule paljon ja todella siisti keli. Ja tässä on Speiniämen puuvaja. Me likipitään täynnä puita. Joo, ja ne on säkissä. Tästä on hyvä. Mekin otetaan varmaan 10 säkkiä matkaan, kun lähdetään. Siinä lukee vielä, että tästä saa ottaa muuallekin. Joo. Alueella on ainakin kameravalvonta. Näkyy olevan, lukee tuossa ylhäällä, joo. Ja WC:tkin on ihan... Ja Tikkakin on koittanut niin hyvät WC:t, että Tikkakin on koittanut päästä sisään, mutta sitten se on luovuttanut kesken kaiken. Niin näkyy joo, hakannut tuonne kulmaan. Niin. On komiat WC:t. Käyhän katsomassa WC:tä. On komiat WC:t. Ei jää roskia lattialle. On. Ei jää roskia lattialle. Niin, se on läpi joo, kyllä. Niin. Joo, täältä Metsähallituksen uutta tyyliä laitetaan. Se on kyllä varmaan ihan käytännöllinen, samaten kuin nämä ritilätkin. Ja tuolla on vielä kelo. Tästä on kirveellä isketty. Niitä on kirveellä veistetty pois tuosta. Niin on. Ja Kelottunut sisältä, mutta ympäriltä kasvaa vielä. kasvaa. On iso komia puu. Ja siellä on vielä linnunpesäkin tuolla ylhäällä. Mikä? Kolo vai? Ei. Okei. Tai onko se vaan sitten kasvanut oksan? Näyttää, että siellä olisi pesä tuolla ylhäällä oksissa. Ehkä se on joku, en tiedä. Tuolla ihan päädyssä. Joo. Ihan tuolla päässä. Tästä se näkee niin kuin parhaiten. Onko siellä kasvanut vaan? Ehkä. Se on vaan kasvanut oksa tuolla. Voi se olla siinä tuulenpesän tyyppinen. Joo. Ja tuolla kelossa on kato komia. Iso tahto. On mahtavan näköinen. Tää on hieno paikka. On. Tämä paikka saattaa olla talvella aika kovassa käytössä. Varmasti. Mutta tässä aukeaa tuo Kaikunuora, mikä on pitkä.
Se pitää ylittää. Mutta tässä pidetään taukoa nyt. Tämmöiseen paikkaan tultiin nyt pitämään vähän lounastaukoa tai katsotaan kuinka pitkä tauko tulee. Keli on ollut hienoja, mutta nyt rupesi vähän tuulemaan ja rupesi pikkasen aallokkoa tuossa jo olemaan. Tässä sitä ei huomaa, ollaan niinku Tyvenen puolella ja kanootti olisi siinä ja Olli on valmiina lähteä maihin tulen tekoon. Pitäisi syödä nyt jotain. Niin, nyt pitäisi syödä jotain. Joo. Aivan uskomattoman hieno paikka meillä on täällä. Täällä ollaan kyllä hyvin suojassa. Joo. Ja ihan teepaita keliä. Sen verran tässä nyt tulee, että ei ole paljon hyttystäkään. Katsotaan mitä löytyy. Mutta kalaa ei ole näkynyt. Kalaa ei ole tullut, se on. Meillä on virvelit ollut vesillä periaatteessa koko ajan ja ei tärpin tärppiä. Nyt ollaan täällä yhdessä pikkusaaressa vähän tuulta pitämässä. Oli tarkoitus tehdä tulet tuohon toiseen puolelle, mutta tuulee sen verran, että tultiin tähän veneen valkamaan. Ja tässä on vähän leiriä tehty. Meillä on siellä nyt vähän vesiä kiehumassa ja tässä syö ja otetaan rennosti ainakin jonkin aikaa ja varmaan jäädään tähän yöiseksi. Olli meni heti tuonne kokeilemaan kalaonnea, että tulisiko jotain ja varmaan tuonne sitten suojan puolelle niin mennään kohtaan verkon laskuun. Hyvältä näyttää. Pieni saderintamakin tosta meni ohi ja ihan 2-3 tippaa tuli tähänkin, mutta toivottavasti ei nyt sen enempää. Mutta sieltä tulee mitä tulee. Siellä vedet pöhisee. Paistaa, kato just vasten, nyt mun täytyy mennä tähän kuvaamaan. Tässä on varmaan hyvä. No niin, mä rupean kuvaamaan, niin Okei. laitappa. Okei. No niin, ensimmäinen kala saatu. Taimenta lähdettiin hakemaan, mutta haukea tulee joka puolelta aina vaan. Ei auta, ei tule taimenta. No, kala se on haukikin ja tästä on hyvä lähteä ja meillä on verkot vesillä ja nyt lähdetään vielä tässä, kun sadekuuro on ohi, niin lähdetään vielä heittelee ja kanootilla tonne vesille, niin jos saataisiin jotain muuta, mutta tästä se lähtee. Ei muuta kuin haukifileksi ja pannulle. Joo. No niin, nyt katsotaan miten se sitten sujuu. Joo. Vatsaevät pois vaan ensin. Joo, Tämmöistä ihan perusfileointia. kyllä. Vatsaeväät pois. Joo. No tulee tuossa eikä vielä. No senkin saa. Tossahan on ruokaa jo useammaksi päiväksi. Sitä ei kerralla jaksa syödä. Tässä yritetään kalaa. Ja kovasti. Ja kovasti. Ei vaan vielä tullut muuta kuin haukea. Jukka yrittää siinä kovin. Tämäkin näyttää vähän haukipaikalta kyllä enemmän kuin Näin on. jalokalapaikalta. Mut tulis edes haukke, rupee nälkä tulee. Nälkä kun tulee, niin haukikin kelepaa. Kaikki käy silloin. Mutta sulla on haukikiintiö kyllä täynnä vähän. On täys, mutta on se parempi kuin vyönkiristys. Joo. Ja voita olisi ja suolaa ja pippuria, niin Joo. kyllä se haukifilekin käy. Joo. Tämä paikka, missä kalastetaan nyt oli... No niin, mä unohdin sen mikä tää oli. Joku Joo, ja minä en muista. Luusniemi tai joku tämän tapainen se on. Joo. Joo, Tuusniemellä, siellähän se on. Joo, vaikka. Mutta kyllä täältäkin löytyy vaan Lahden perästä löytyy mökkiä. Yllätys oli. Joo. Todella piilotorppa tai mökki.
Me ollaan niin lähellä vielä kyliä, mutta tästä kun 2-3 päivää melotaan eteenpäin, niin kyllä ollaan erämaassa. Joo. Me ollaan nyt Nellimistä joku, olisiko 7-8 kilometriä ehkä. Niin. Ei ehkä 10 vielä. No, varmaan aika lähellä kuitenkin. Joo. Mutta jatketaan kalastusta. Joo. Jaha, onko saha polttopuita täällä näin? Joo, Nuotiopuita. Hyvä. Tämmöisellä pienellä halvalla taittosahalla. Mutta toimi hyvin. Erittäin hyvin. Ai että on hyvä tervaksen tuoksu. Kahtokaa kun tuoksuu hyvälle. Tuntuuko se ihan katsomalla se tuoksu? Kyllä se tuntuu jo. Tervasta tuntuu ihan varmaan. Ai. Kuvat tosta ihan läheltä sitten, kun mä sahan tämän pois. On tehokas. On tehokas saha. Siinä on puuta ja siinä on... Tää puu on itsessään tuulen kaatama. Joo, tuulen kaatama. Se on tuosta vielä. Meinaatko noin iso menee kanssa? Menee aika hyvin puree. No, mutta nyt on märkää. Onko? Nyt on märkää, kato, niin se ei meinaa purro. Pääsee märästä pinnasta läpi, niin sitten kuivaan tää puree hyvin. Eli tää on hyvä saha. Kuivaa puutahan sitä yleensä polttopuuksi sahaa. Erittäin hyvä saha. On. Hyvä saha, hyvä puuta. Joo. Mä ajattelin, että ei täällä ole mahdollisesti polttopuut kovin paljon, mutta onhan täällä aika hyvinkin. Vaikka kuinka paljon. Ei ole kaikki käytetty vielä. Okei. Tästä on monta kertaa sahattu. Joo, on. Ja monta kertaa sahataan vielä tämän jälkeen. Vielä. Ensi kertaa kun tullaan, niin täällä on vielä paljon puuta. Joo. No niin. Tässä olisi vähän polttopuuta. Hyvä. Tässä on tämmöistä oikein rutipuivaamista. Saadaan sytyttyä. Anna mä haistan vielä. On tervainen tuoksu. Tämä on täyttä tervasta. Jos mäkä hakee ruokailua.
Joo, mä tulin veteen. Tekee pappi. Eikä tullut. Ja jos sä siellä, niin mä siirryn. Ei se ole niin varma. Sinne vaan. Se on hyvä näköistä pappi. Oh? Oli purkissa vai? Joo. Se sen ensimmäisenä. Aloitti siitä. Ja hyvä oli. Joo. Mitä sulla on kalan kanssa? Kieli. Et mulle ei ole sekasta hyvää. Okei. Mä syön ihan pelkä haue vaan. Ja sulla on kebappia. Kebabbi ja perunamuusi. Kebabbi ja perunamuusi, joo, aika hyvä yrittää. Näytäs nyt näyttää. Ei huonoa. Ei maku on hyvä. Kuumaa. Tää oli, että on medium mausteus. Niin. Onko medium? No, Tulista. minun suussa on tulista. Tulista, jaa. Päivällä oli ukkosmyrskyjä ja kovia tuulia tuli ja vettä tuli yhtäkkiä. Keli muuttus 15 minuutissa ihan tyynestä. Voi sanoa jo lähes myrskyyn. Oli kanotilla vaikea päästä eteenpäin, kun oltiin juuri silloin kalassa. Nyt on ilta, kello on 10 paikkeilla ja aivan tyyni. Tuolla se aurinko näkyy, se on vielä noin ylhäällä tuolla pilvessä. Aivan uskomattoman hieno keli. Ihan tyyni. Taivas peilaa tähän tyyneen järveen. Siellä näkee meidän verkkokohot. Meillä on tuossa 60 metriä verkkoa. Katsotaan mitä aamulla löytyy. Hyvää yötä. Jaha, se rupeaa olemaan ihan nukkumaan meno aika nyt. Katsotaanpa, tältä se näyttää meidän leiri. Siinä on minun pikku Hilleberi-teltta ja siellä on Olli laittanut riippumattoa ja tarppia päälle, ettei tuu kosteus. Niin siinä on mukava koisia. Miltä tuntuu, Olli? Ollaanko sitä pian valmiina nukkumaan? Oltais valmiina, kyllä. No niin, kuulostaa hyvältä. Ei muuta kuin hyvää yötä. Hyvää yötä, joo.
3 iso ahventa. Toi on tosi iso tuo yksi. Hyvän kokoisia ahvenia. Jos panee minun puukon tuohon. Näin muuttuu olosuhteet Inarilla. Iso sadekuuru tuli päälle. Mitäs Jukka? Ei mitään, tässä seison puun alla ja koita pitää sadetta. Juuri päästiin sopivasti pois, kuten sanoin. Tällötä. Katto päälle vielä. Niin. Niin. Ankkurina ruoan yllä. No niin, ensimmäinen kala. Kirjolohi. Taimen. Ja Jukka tulee semmoisessa asussa, mitä se on mainostanut. Se oli Plaspalakta. Ei onnistu. Plaspalatka. Joo. Ja sen jälkeen lähdetään kohti Nellimin melomaa.